Moro, miten menee? Me ollaan täällä Barcelonan Ramplan eteläpäässä. Tuossa on Columbuksen patsas takan, kuuluisa nähtävyys. Ja tänään me mennään kattoo millainen on Barcelonan pahamaineisin kaupungin osa, eli El Raval. El Raval sijaitsee kuuluisa Ramplan kävelykadun ja Paralelekadun välissä ja se on yksi Barcelonan vanhimpia kaupungin osia ja yksi Euroopan tiheimmin asutetuista kaupungin osista myös. Sen nimi tulee arabiankielisestä sanasta Rabat, joka tarkoittaa lähiöä tai laitakaupunki. Se pahamaineisuus tulee ehkä juontaa juurensa jonnekin tonne 1900-luvun alkupuolella, jolloin, koska tässä sijaitsee aika lähellä satamaa ja tälleen, niin täällä on ollut paljon siitä johtuvaa tapahtumaa aina, esimerkiksi prostituutio, rikoksia ja mitä kaikkea. 1700-luvulta lähtien täällä on ollut paljon luostareja, jotka on 1800-luvulla tultais lakkautettu, jonka jälkeen on alkanut tämän Ravalin ja Barcelonan teollistuminen ja tänne on tullut paljon tehtaita, aika paljon ilmeisesti tekstiilitehtaita ja tällaista. Yksi ominaispiirre on Ravalin kaupunginosa. Me itse asiassa ollaan nyt Etelä-Ravalissa ja mistä me aloitettiin tää kulku ja me lopetetaan tänne Pohjois-Ravaliin. Mutta anyway, yksi ominaispiirre tällä kaupunginosalla on, että täällä on tietääkseni yli 90 eri kansalaisuutta aika tiheällä alueella. Täällä on joku 45 000 asukasta yhteensä ja he kaikki asuu keskenään, ettei täällä ole tullut sellaisia, vaikka tää, missä me nyt ollaan tai mihin me ollaan just menossa, se alueesta kutsutaan nimellä Barrio Chino, eli Chinatown, mutta sillä ei ole oikeasti mitään tekemistä kiinalaispopulaation kanssa, se vaan tulee siitä, kun New Yorkissa ja Chicagossa on ollut Chinatown, missä on vähän sama meininki, että on paljon maahanmuuttajakulttuuria, ja se nimi tulee siitä, eikä niinkään, että täällä olisi mikään älytön kiinalaispopulaatio, vaan täällä on paljon pakistanilaisia, marokkolaisia, eteläamerikkalaisia, aasialaisia joka puolelta ja he asuu täällä näin sekaisin keskenään, ettei täällä ole sellaisia niin blokkeja, missä on vaan yhtä, vaan täällä kaikki duunaa bisneksiä keskenään ja se on yksi tämän alueen hienouksia ainakin mun mielestä. Historiallisesti ja nykyäänkin just tohon Ravalin pahamaineisuuteen. Se liittyy aika paljon tänne Etelä-Ravaliin ja juurikin tähän Barrio Chino-alueeseen, missä on kautta aikaa, niin on vieläkin paljon liittyy prostituutio, rikoksia ja kaikkea muuta, koska tää on lähellä satamaa, joten tänne on satamassa tullut kaiken näköistä salakuljettajaa ja merimiestä aikojen alussa. Ja tosiaan täällä on aina asunut pienituloisia ja maahanmuuttajataustaisia. Nyt me ollaankin itse asiassa tässä Sidkadulla. Mä luulen, että se on tää. Se on ollut tässä jossain. Vanha kabare 1900-luvun alussa. Joo, mä luulen, että se on ollut tässä talossa. Kabare 1900-luvun alussa nimeltään La Criolla, jossa on kokoontunut juurikin salakuljettajat, merimiehet, julkkikset ja muu eliitti. Mutta se toiminta on loppunut 1930-luvun loppupuolella, kun tätä on italialaiset pommittanut ja sieltä talon rakennukseen on osunut pommi ja sen historia oli sit siinä. Mut joo, tää eteläosa, tää on vähän, täällä näkee kaikenlaista laitapuolen kulkijaa ja muutenkin kaikkea sketsiä, mutta kyllä tää sillä mitä mä oon täällä aika paljon pyörinyt, niin ei oo koskaan ollut mulla itsellä mitään ongelmaa. Mä oon muutaman ryöstön nähnyt keskellä päivää ja sit yöllä kun täällä kävelee, niin tää on kyllä vähän sillä, että en mä suosittele tänne yöllä tulemaan ainakaan. Ja sitä kameran kanssa on vielä eri juttu, että mä en oo ennen täältä kameran kanssa kävelyä, että täytyy pitää vähän silmiä auki. Mut joo, jatketaan matkaa.
Täällä on muuten aika viileä. Nyt on marraskuun puoliväli, mutta aika viileä ja mä nappasinkin flunssa tossa. Mä olin muutaman päivän pois pelistä. Mut nyt mä oon takas pelikentillä, mut se ehkä kuuluu mun äänestä. Et on vähän tukkonen olo vielä, mut muuten ihan hyvä. Täällä on varmaan jossain 10 asteen paikkeilla tällä hetkellä täällä varjossa, auringossa sit pikkasen lämpimämpi, mutta ei sielläkään mikä liian lämmin on. Mut joo, yksi toinen juttu mikä tuli nyt mieleen, että täällä on tosi ruppusen näköistä rakennusta ja kämppää, mut sit on myös niinku tosi moderneja, niinku esimerkiksi tässä voi katsoa. Tuolla puolella on tommonen aika, ei nyt mikään hirveän rupunen sekään, mut kuitenkin tommos vanhempaa. Ja sit täällä on ihan moderni tällaista näin. Täällä on ihan huippuhotelleja ja kaikkea tollas niinku vieres. Että on silleen tosi kiinnostava kaupunginosa kaiken kaikkiaan. Nyt me tultiinkin itse asiassa sillä tavalla erikoisella mun henkilökohtaisesti kiinnostavalla kadulla ihan sattumalta. Et kun mä tulin eka kerran yli 10 vuotta sitten Barcelonaan, meillä oli äijän kanssa kämppää tällä kadulla. Se tulee tossa ihan just, mä näytän sen. Terveisiä vaan pojille. Mä tiedätte ketä ootte, jos katsotte. Katsotaan, tossa tulee meidän kämppä missä oltiin. Tossa on se parve. Juu, tosiaan tossa oli meidän parveke. Tästä ovesta mentiin sisään, se on niin hemmetin kapeat rappuset. Mut ei ne kyllä yhtään se kapeammat kuin missään muuallakaan täällä. Muisti väärin. Täällä on tosiaan paljon kodittomia jengi asuu kadulla ja tällä, mikä ei ole hyvä. Et kyllä kaikilla sais kodit tolla, mihin voi mennä yöksi sisätiloihin. Tosiaan nyt tullaan tähän Noudella Ramplakadulla. Ja jos mä muistan oikein, niin tässä on kiinnostava mesta tässä vasemmalla puolella. Juu, kyllä. Mä en näis nyt niin paljon tiedä tästä skeneestä, mut joka tapauksessa tää on yksi Euroopan tärkeimpiä ja perinteitsekkäämpiä erottisia eri strippiklubeja suomeksi sanottuna. En oo siellä sisällä käynyt, mut kuvio on näyttää aika hienolta. Siellä on aikojen saatossa, mä en tiedä koska se on avattu tarkalleen, varmaan joskus 70-luvun loppupuolelta tai jotain, mut siellä on kaikki kuuluisat, tai nyt kaikki kuuluisat, mutta tosi kuuluisia. Esimerkiksi Kikki on Liina esiintynyt ja tällaista näin. Tää Frod on tosi makeen näköinen. Carrer No de la Rambla. Katso tää näin. Sitten täällä on yksi juttu mitä mä en oo nähnyt, kun se on vähän aikaa, jos vois tullut. Mennään tsekkaan, jos mä löydän sen. Niin kuin tässä varmaan näkyy, niin täällä on joka puolella täynnä graffiti. Mun mielestä se on täällä kadulla, tänne oli tullut yksi aika makea juttu. Mennään kattoo.
Tiedoksi, että tänään on lauantai aamu. Mä tulin aika aikaisin, että kello on nyt varmaan 10:11. 10 ja 11 välillä mä veikkaan. Joo, tässä taitaakin olla kyttälaitos, kun on niin paljon poliisiautoja. Joo, katsotaan olisiko se tää sit, mitä mä etsin. Me ollaan nyt tästä tietynlaiselta tulee tohon Ravalin ramplalla tää kattu, mut mä haluan ottaa vähän sivukadu täältä, mä nyt etin sitä juttua graffitia täällä näin. Mut ei toi katu mikä menee tuossa takaisin, mä tuon Rampladin Ravalle ja me mennään sinnekin kyllä, mut ei vielä. Tässä on joku leikkipaikka, tää näyttää siltä, missä se voisi olla. Tässä on itse asiassa koulu. Muistaakseni kielikoulu ainakin tossa noin takaa. Ja tässä on ilmeisesti joku päiväkodityyppinen tässä. Joo, ei se kyllä täällä oo. Katsotaan, käppäilään takaisin. Takaisin tuolla toinen mesta, missä todennäköisesti voi olla. Mun mielestä se olikin siellä, kun mä katsoin sitä kuvaa. Mut se ei kyllä ole silloin Noudellan Rampla-katu, vaan se on enemmän tuossa Parallel-kadun puolella. Mut käppäilään sinne, kun sieltä mennään ihan makea reitti. Siellä on kaiken näköistä, mitä mä haluunkin näyttää tässä videolla. Juu, niin mä ajattelinkin, että se on siellä, mitä paikkaa mä ensimmäisen ajattelin silloin lukea, että se on Tarnoiden Noudellan Rampla, mutta ei siellä ollut tää Parallel. Eli täällä on tää, ensinnäkin toi äijä tuolla. Ihan hemmetin pelottavaa, mä en oo täällä pimeä. Mut joo, tässä on makea, mä näin tää Instagramissa 3D-graffiti. Tää näyttää itse asiassa kamerassa kyllä paljon enemmän 3D, kyllä tää nätti jo tälleenkin, mut siinä on Renfe eli näitä mikä Arnold, onko tää nyt Renfe vai mikä? En oo niin spesialisti näiden junien kanssa, että mikä firma mahtaa olla, mut nää on tosiaan nää Barcelonan junat on oikeesti aika tukos nykyään graffiti, eli tää on ihan realistisen näköinen, mut tosi makea biisi. Mä näin toi Instassa, oli pakko tulla tsekkaa omiin silmiin. Ja tarvitsee ottaa myös kuva ihan kameraa. Tosiaan ois vaan pitänyt luottaa siihen, miltä se näytti kuvassa. Tuolla on muuten skateparkki. Tätä Barcelona on hemmetin kuuluisa skeittaamisessa. Me itse asiassa tullaan Magwell, mikä on kans iso osa Magwell-museo. Magwell skate-spotti sijaitsee just nimenomaan Pohjois-Ravalissa, mihin me ollaan menossa, mut lisää sit myöhemmin. Taas kun painaa menettää auringossa, niin rupeaa ihan lämmin tulee. Mut sit varjossa täällä on varmaan 10, no ei nyt ihan niin paljon täällä, no varmaan välillä on 10 astetta ero siinä, että on auringossa vai varjossa. Että täytyy olla tarkkaa, sen takia mä flunssan sain, kun pisti vähän väärin, pukeuduin vähän väärin ja otin hirveän hien päälle ja sit tulikin kylmä. Joo, mä en muista sanoinko mä, että just tää Etelä-Raval ero Pohjois-Ravalista enimmäkseen, tai no sillä tavalla, että tää on paljon rossosempi, paljon sokkeloisempi. Noi kujat varsinkaan, mennäänkö me tuonne toisella puolella kujil, mut paljon sokkoisempi ja rähjäisempi mitä Pohjois-Raval, mikä sit onkin tosi trendikäs ja siellä on enemmän turista ja muut.
Tässä onkin tää Carretes-katu, mitä pitkin kun kävelee tonne. Pitkin kun menee tonne, niin siellä tulee pari sivukatu, mitkä sanotaan, että ne on Barcelonan vaarallisimmat kadut. Mä oon itse asiassa tällä kadulla just nähnyt yhden ryöstön tai ehkä jopa kaksi tapahtuvan keskellä päivää. Mä en nyt sinne viitti mennä kuvailemaan, kun ei se oikeastaan sinänsä mitään nähtävää. Ja sit just siellä tapahtuu kaikkea, myydään laittomia aineita ja muut tollaista. Tää on noita narkopissoja, mä puhun niistä myöhemmin. Mut ei viitti mennä sinne kamerankaan pyöriin, kun ne yleensä ajattelee, että tää varmaan menee YouTubeen, vaan yleensä ajatellaan jotain pahempaa, esimerkiksi, että meitä joku undercover cop or something. Mut joo. Täällä on tosiaan noita kiinalaisten, pakistanilaisten ja kumppaneiden bisneksiä, partureja, näitä supermerkkadoi, puhelin, rahansiirtopalveluja ja muita. Kaikki paikat täyjä. Tässä on itse asiassa tässä on suomalaisilla oikein relikki kulta-ajoilta, vanha Nokia sain. Tässäkin on ollut joku rahavaihto puhelinmyymälä. Sitten tässä on Tapax, missä voi lähettää postipakettia ja muut. Mä en oikein tiedä mikä tää on. Tää on niitä vanhoja muurien peri, kun tässä on ollut ympärissä tätä alueet mennyt muurit ja ne on purettu just silloin. Oliko se 1900-luvulla, kun Example on ruvettu rakentaa. Silloin tää on just muuttunut sen takia aika paljon tää Raval. Piti tosiaan sanoa, että tossa oli, mikäs tää on? Tässä on joku liikuntasali tuolla noin. Anyway, piti tosiaan sanoa, että tossa oli pari parturimesta, mitkä oli kyllä siisteimmän näköisiä, mitä mä oon koskaan nähnyt. Silleen, että ei ollut pölyä, lattiat kilta, marmori. Nyt me ollaan tulossa tässä näin tähän Ravalin omalla ramplalla, joka on rakennettu, en muista milloin. Olisiko 95? Ei, Matpa rakennettiin 95, kyllä tää on varmaan tullut aiemmin. Me kohta käppäillään sieltäkin läpi, mutta käydään eka tuolla vielä täällä toisella puolella näillä kunnon kujilla, mitkä on lähempää ramplaa. Et nyt me oltiin tuolla parallelin puolella tähän mennessä. Et nyt mä menen tästä tonne, mikä on enemmän ramplan puolella, minkä huomaa jo pelkästään sitten, että täällä on ihan sairasti porukkaa. Kadut ihan täynnä. Täällä on tosiaan useampia yliopistorakennuksia. Sitten tässä on Filmoteca de Catalunya. Tää on täällä sisällä. Väristäis tällaista. Täällä on myös yksi taidekoulu Massana. Se on tuolla vähän syvemmän ja tietyllä pokeria, mikä kaikilla turisteilla kiinnostaa tää hedelmä. Tai marketti, kauppahalli.
tuli lyöty kamera taskuun, kun tossa meni yhtä kattua pitkin, mikä on aina vähän sketsiä. En oo pitkä aika mennyt, mutta kyllä siellä nyttenkin keskellä päivää prostituutio tapahtuu. Et sillä. Mut nyt mä koitan löytää yhden toisen mesta. Se on luultavasti Noutella Ramplakadulla kans, jos mä oikein muistan. Liittyy Gaudiin, kun Gaudi on toi arkkitehti, ketä on paljon tehnyt tänne. Yksi maailman kuuluisimpia arkkitehtejä, kenenkään siellä on monet mestat täällä Barcelonassa. Muun muassa Sagrada Familia, mikä on luultavasti kaikille tuttu, yksi maailman kuuluisimpia maanmerkkejä ja Barcelonan maanmerkki. Eli katsotaan, jos mä löydän Palau Güell, mikä on Gaudin ensimmäisiä. Mä en oo niin kartalla arkkitehtuurista, että niinku, mikä se tarkalleen on, mutta jotain se ensimmäisiä tärkeitä duuneja. Mä oon nyt luultavasti, mun mielestä mä oon sillä Noudella Ramplakadulla, missä me käveltiin Juukilla. Sen pitäisi olla tuolla ja toi yksi näyttää vähän siltä. Tää on nyt tätä Etelä-Ravali tosiaan Barriocino. Nyt me ollaan tässä yhdellä pääkadulla, että ei oo niin sokkelo, mutta tossa noin sivukadut. Mä menen takaspaikoita, mennä niitä sivukatuja. Niin. Tää on tällainen vähän leveämpi ja toi kuuluisa rampla on tosiaan tossa ihan niin kuin me ollaan melkein siellä. Jos tossa näkyy. Toivottavasti kuulostaa hyvältä, kun mun ääni on tosiaan vähän erikoinen. Turistien määrästä päätellään, mä taisin tulla oikeaan kohteeseen. Tossa on ihan täynnä toi vastapäinen katujengi ja kyllä kaiken näköistä detsku. Mä en oikeastaan koskaan edes ajatellut tätä, mä oon kyllä kävellyt miljoona kertaa ohi, mutta en mä oo sen kummemmin kiinnittänyt tähän huomioon, vaikka tää on aika näyttävä, niin kuin Gaudi-setit yleensä on. Tosiaan tää on tehty toi porttikonki sillä, että jengi pääsee roudan hevosten kautta tavaraa tonne sisään ja ne menee tästä sisään ja ne tulee tuolta ulos hevosten kanssa. Mut joo, siinä oli faktat, mitä mä tiedän tästä rakennuksesta. Jatketaan. Haluan päästä tuonne syvemmällä sisään, mutta tässä ei nyt näytä noita sivukatuja ihan heti tulevan. Tuli takas tuolta Güelliltä tähän Rambla de Ravalilla, joka on tää, mä en nyt muista milloin tää on tähän rakennettu, ei tää nyt niin hirveän kauan ollut menee tässä Ravalin keskellä. Kun tää on ollut tosi tiukkaa rakennettu aikaisemmin, että on paljon purettu noita taloja, että on saatu vähän ilmaa. Sitten on tehty myös tää on aika kiva tällainen puistoalue tässä näin. On tosiaan
Tää on jännä tää naapurusto, koska tässäkin näkee hyvin, että just kun mä sanoin aiemmin, että tuolla on ne 2, mitkä saataan, että no Parsunan vaarallisimmat kadut, niin ne on tuolla. Ja sit tossa noin toisella puolella katu. Siellä on, toi on mun mielestä 4 tähden hotelli, ellei 5, mutta joka tapauksessa tosi laadukas hotelli. Ja sit tässä on muutakin kaikkea tämmöistä niinku modernia, samoin tuolla on tossa yhdessä välissä tosi laadukas hotelli. Niin täällä yhdistyy, täällä elää sovussa erilaisia ihmisiä. Mut joo, tosiaan niistä narkopisoista piti sanoa pari sanaa. Ne on siis sellaisia kämppiä, missä noi laittomien aineiden myyjät, mitkä laittomien aineiden myyjät ottaa haltuun ja ne myy sieltä huumeita. Ja niitä on noilla parilla kadulla plus kaikkea muut, niin ne on sen takia kohtuu vaarallisia. Sen takia mä en myöskään ollut sinne mennä kamerankaan pyörimään, koska siellä ei oikeastaan mitään nähtävää, ne on ihan tyhjiä kattoja. Mutta tässä on tää aika kuuluisa kato, Del Potero tai jotain sellaista, en mä kunnolla muista mikä se nimi on. Anyway, se on tässä Rambla de Ravalilla. Nyt me aletaan itse asiassa lähestyä, mikä mulla merkkaa Etelä- ja Pohjois-Ravalin rajaa, eli Hospital-katu. Se menee tuossa heti tän Ramblan jälkeen poikittain. Pistän nyt tää kamera veke. Mä menen sieltä tuohon yhdellä kadulla. Mä kerron sit se hetken päästä, että minkä takia mä pistän tää kamera veke. Okei, nyt mä voin ottaa kameraa esiin, kun oli ihan ok toi. Tässä on tosiaan, mä oon nyt tulossa tää Hospitality ja Reira Paiksaa kadun kulmaa. Ja se on yleensäkin tuntuu aika sketsiltä se katu. Kyllä mä sit aina menen läpi, mut tässä kulmassa. Tässä kadunkulmassa. Tää on varmaan niinku, että jos se oli pari Parsunan vaarallisin katu, niin tää kadunkulma tässä on varmaan niinku vaarallisin kadunkulma vähintäänkin. Et oliko se vuonna 2021? Siellä oli yhden viikon aikaan tossa kadunkulmassa. Siellä oli 74 ryöstöä ja 10 ryöstöä päivässä yhden viikon aikaa. Ja keskellä päivää vissiin suuri osa vielä kaiken lisäksi. Siinä niinku tosiaankin pääsee tavaroista eroon. Ja tää tuntuu aina vähän sketsiltä katu, vaikka tässä on tällaisia hienoja. Onko tässä on levykauppakin ja kaikkea. Jostain syystä, varsinkin yöllä, niin en mä tähän kadulla tulisi. Mutta siellä tosiaan yleensä jotain nuorukaisia päivystämässä tuossa kadun kulmalla. Ja sen takia mä pistin kameran vekeen, kun mä ajattelin, että jos ne on siellä, ettei viitti väkisin hankkia mitään ongelmia. Mutta siinä ei nyt sit ollut, niin ihan jees. Ihan jees. Mut tää tulee, kun nyt me ollaan itse asiassa Pohjois-Rava, että se Hospital-katu oli, mikä mulla ainakin merkkaa rajaa. Ja tää katu on Riera Paiksaa. Ja sit täällä on, tää mennään tänne näin. Tää on ihan makee tällainen yölen tänne kyllä menis, mut tälleen päivällä ihan ok, tää on nätti tämmönen pieni kuja, mikä tulee tohon mihin me ollaankin menossa yhdellä kadulla, minkä mä haluun näyttää, koska se on niinku sinänsä relevantti katu. Nyt tullaan taas vähän tähän liikennöidymmällä kadulla. Nää oli aika hiljaisia täällä näin. Mut anyway. Okei, nyt me tultiin tähän Joaquin Costa-kadulla, mikä on tunnettu yöelämästä erityisesti. Tässä on paljon baareja. Tää muuttuu heti, kun tulee tähän Pohjois-Ravalin puolelle. Tää alkaa muuttua paljon trendikkäämmäksi.
täällä on paljon baareita tällä kadulla ja totta kai jatkuu lihakaupat ja puhelinmyyntikaupat ja pakistanilaisten bisnekset, että niitä riittää, mutta kuitenkin Tää on tosi vilkas katu. Täällä on aika paljon turisteikin täällä kadulla ja yöllä täällä tapahtuu, että on baarit auki ja tosi elävä. Itse asiassa tossa on toi baari Tooth Max. Se on valittu joskus muutama vuosi sitten maailman 50 parhaan baarijoukkoon, mikä on aikamoinen saavutus, jos miettii kuinka paljon baareja on. Tää näköjään tapahtuu jotain tollasta. Tähän onkin tullut uusi palmu. Pari vuotta sitten vanha palmu kaatui tosta. Ja harmiksi joku mimmi jäi alle ja henkihän siinä lähti. Et nyt siellä on tullut näköjään uusi palmu. Toivottavasti se ei kaadu kenenkään päällä. Siellä oli vanha palmu aikaisemmin. Mut joo, jatketaan tätä katua. Sitten siitä tulee kohta tulee toi päästään Makpaan. Mut jengi monessa sanoo, että puhuu, että Raval on kaikista vaarallisin kaupunginosa Barcelonassa, mutta ei se kyllä enää ole ainakaan. Et se on ollut varmaan ainakin 90-luvulla vielä ja tolleen. Mut kyllä täällä niinku tarkkana saa olla varsinkin yöllä, et jolle ei tiedä missä mennään, niin en mä suosittele yöllä tänne tulee huvikseen pyörimään. Mutta ei tässä päivällä ole mitään ongelmaa yleensä, mutta tässä nytkin, että mä tiedän noita joitakin katuja, mihin mä nyt kameran kanssa menen pyörimään ja muuta, et voi ihan hyvin, mutta kyllä mä tässä meni aika lailla. Koitin näyttää niitäkin, mutta ei tää kyllä niinku, ei tää vaarallisia ole, pahamaineisia ehkä joo. Et ne juontaa sieltä ihan 1900-luvun alun meiningeissä pahamaineisuus, mutta kyllä täällä vieläkin, niin että tuossa oli tosiaan sillä kadulla, kun mä otin kameran pois päältä, niin se oli tässä keskellä päivää, kello jäisi 12 vielä, niin kyllä siellä prostituoidut oli ittees mainostamassa ja tällä. Mutta tosiaan nyt mä tuun tähän Makpaan modernin taiteen museoon, mikä nyt on kaikilla skeittareilla varmaan tuttu. Se on nyt tällä hetkellä vähän muutoksessa. Tuossa ollut juttu, että toi koko plasa, nyt siellä on lähtenytkin, mä näytän kohta. Siellä on lähtenytkin jo puolet plasasta, eli ainakin ne vitoset, että jos jotkut skeittarit katsoo, niin tietää varmaan mistä mä puhun. Siellä on lähtenyt ainakin puolet plasasta just tässä viimeisen kuukauden aikaa. Sitten on itse asiassa alle kuukausi, kun ne alkoi niinku muuttamaan tuolla, että siellä alettiin rakentaa. Et vitoset on jo lähtenyt ja nyt sitten on ollut juttu. Sitten on itse asiassa pyydetään noit nimilistaa, että säilytettäisiin tää plasa, mikä on kaikista kuuluisin Skede Plaza. Mä pistän linkin tuohon, että siellä voi käydä signeeraamassa oma nimeä, että säilytettäisiin tää plasa, mikä on todella tärkeä Barcelonalla ja skeittikulttuurilla yleisesti, että on mekka, skeittauksen mekka. Ja tää tuo tosi paljon jengiä, tai siis tää tuo tosi paljon massia niin kuin pelkästään skeittiturismin kautta Barcelona mun mielestä on tosi tyhmää, että jos tää puretaan. Ja en mä tiedä oikein, mitä tähän, vaikka tää tekisi jonkun skeitattava alueen uusiksi, niin ei se olisi siltikään tää sama, että siinä kyllä lähtisi se hohto. Ja niin kuin on täällä muitakin skeittispotteja, mutta sitten Makpa on kumminkin sellainen kokoontumispaikka, vaikka mäkään en enää nykyään skeittaa. Mä tuun tänne yleensä hengailemaan, koska tää on tässä aika niinku keskustassa, tää on tosi mukava mesta, täällä pystyy istumaan ja tolleen. Mut se on tosiaan nyt vähän sillä niinku häätouhaa alla. Eli mä pistän linkin tonne alas, että käykää pistää nimi sinne, jos haluatte, että Makpa säilyy. Tai siis Makpa museo taatusti säilyy, se on hieno museo, yksi mun lemppareista, missä mä oon koskaan käynyt, ja mä käyn siellä aika useasti.
aina hienoja näyttelyjä, mutta myös että tää niinku Skate Plaza tässä säilyis ja sitä kautta. Mä luulen, että se teki aika paljon myös sillä, että totta kai tää Magpa on rakennettu 95 ja se on niinku muuttanut tätä koko Ravalia. Et Raval on sitä kautta muuttunut paljon paremmaksi alueeksi, tää Pohjois-Raval varsinkin, mutta myös että tää Skate Plaza tuo siihen tosi paljon lisää. Ja tosiaan, kun mulla museot on aika tuttui sillä kaikki, mutta niillä ketkä ei tiedä, että Magpa on modernin taiteen museo. Eli siellä on modernin nykytaiteen näyttelyjä. Ja miten se ero, niin miksi mä dikkaan Magpa-museosta niin paljon, että siellä on yleensä siellä on niin hemmetin hyvin, se on todella hyvin rakennettuja ne näyttelyt, että ei ole pelkästään, että siellä näytetään niitä esineitä, vaan ne on aina installoitu todella hyvin, että siellä on ilo käydä. Ja se ei ole mikään hirveä turistinen paikka koskaan myöskään, että siellä saa niinku, se ei ole täynnä jengi ja pro tip. Mun mielestä joka lauantai sinne pääsee ilmaiseksi 4 jälkeen. Tarvii kansi vaan etukäteen varata lippu. Ja nyt tässä on tää CCCP, mikä on kans kulttuurikeskus, jossa on ihan makeita näyttelyjä. Mä joskus kävin kattoo Stanley Kubrickin näyttely. En tiedä mitä siellä nyt mahtaa olla. Täällä on hemmetistä jengi. Siellä on joku tanssisessio käynnissä. Mä haluan näyttää vielä niinku toisen, mikä kiinnostaa varmaan skeittareja. Eli täällä Magpan takaa legendaariset Magpan 4, mitkä on nykyään Magpa 3, jotka on nähty kaikissa skedeleffoissa. Ja suomalaisilla taas sellainen mikä tää nyt on? No suomalaisilla kiinnostava fakta, että niinku yksi tästä on tehty näistä rapuista, ehkä mä näytän ne kohta, mä oon siinä ihan just. Ne rapuset on tuolla, mä otan kohta paremman kuvan niihin. Mutta anyway, noista on tehty varmaan kaikki mahdolliset skedetemput ja suomalaisilla sellainen hauska fakta, että Arto Saari, sitä pidetään ehkä jopa niinku legendaarisimpana, oliko se nyt fake flippi, silloin kun ne oli vielä neloset alaset. Se on ainakin top 10 kaikki aikojen temppuja top 10 kärjessä, mutta niin mä oon jossain nähnyt, että se olisi siellä niin pidettäisiin ykkösen. Yksi aiempi, mitä mä oon itse nähnyt, oli Anti-Hero, mä en muista sen jannun nimeä, mutta Anti-Hero-tiimi oli täällä yksi kerta. Se veti wallride tuolta niin seinästä alas. Et se on erikoisin, mitä mä oon koskaan itse nähnyt täällä livenä. Magpalla sattui hyvää aikaa paikalla vaan kattelee. Mut sit tässä on kans tää on varmaan ainoa Barcelonan seinä, missä on graffiti, mitä ei oo puffattu. Eli Keith Haring 89 Aitsi mitä tää nyt on, ei nyt promo, ei voi sanoa, että promoissa Aitsi, vaan niinku Aitsin tietoisuutta lisäävä seinämaalaus. Kuuluisa. Sekin oli mun mielestä alun perin, että se oli tehty, että nää niinku betoni, oisko se, että se oli pikkasen eri paikkaa tehty, mutta sitten ne betonit on niinku siirretty tähän, että se on nyt tässä seinässä. Mä en ole ihan varma, mutta senkin voi googlaa. Siellä on Keith Haringin kuvakin joku pistänyt. Mut joo. Oli pakko tulla vielä nopea tähän Joaquin Costa-kadulla takas, kun mä unohdin. Tässä on tää Joaquin Costa, numero 27. Se on yksi varmaan, ainakin mitä mä tiedän, se on yksi synkimpiä tarinoja, mikä liittyy tähän osoitteeseen, mitä täällä koko Barcelonassa on mun mielestä tapahtunut. Ja se on aika raju muutenkin. Et siellä asuu sellainen, ketä kutsutaan Barcelonan vampyyriksi. Enriqueta Marti, nainen, joka sanotaan, tai siis se ilmeisesti pitää aika hyvin paikkaskin, että hän on kidnappannut lapsia, joita hän on sitten parittanut ja sitten myöhemmin tappanut, ja hän oli niinku noitatohtori. Eli hän teki tuberkuloosia mukamas parantavia voiteita ja kaikkea tällaista niiden lasten hiuksista ja rasvasta ja mitä ikinä. Niinku todella
Ja todella nasty story. Mä kerron siitä jossain vaiheessa varmaan vielä vähän enemmän. Hänet on haudattu tonne Montjuicin hautausmaalle, mutta ilmeisesti sellaisen merkkaamattoman hauta, ettei siellä nyt mitään sen kummempaa ole. Et sielläkin voisi mennä käymään, mutta tommonen pieni kuriositeetti, tosi pelottava story. Nyt mulla alkaa loppu muistikortti näissä GoPros, mikä tarkoittaa sitä, että pakko hommaa toinen, ettei käy taas tälleen, mutta tässä on vielä yksi paikka, minkä mä näytän kohta, että mennään nopea sinne vielä. Joo, me ollaan nyt kävelemässä kohti Tyres-katu, joka on nykyään sellainen kauppakatu, missä on kahviloja, vintage-liikkejä. Oikeastaan kaikki Barcelonan perus vintage-liikkeet on täällä kadulla, levykauppoja tuollaista. Tosi trendikäs katu, aika nuorekas katu. Me ollaan tulossa siihen ja mä lopetan tän videon myös sillä kadulla tai tuohon corneriin, koska mulla tosiaan loppuu muistikortista paukut. Ja sillä kadulla nyt ei sinänsä ole mitään sen kummempaa nähtävää. Et se on sellainen kauppakatu, mitä kun menee suoraan, niin tulee aika lailla kuuluisa Ramplan pohjoispääty. Ja se on oikeastaan viimeinen katu tätä Ravaleakin, mikä menee tolleen sivuttain. Eli me tultiin nyt Etelä-Ravalista koko mestan läpi tänne pohjoisosaan. Täältä tulee enemmänkin video. Seuratkaa mun TikTokia. Mä pistän kaikki linkkejä, mitä te voitte seurata tonne alas. Mä en tiedä mitä täällä oikein paukutella. Mutta anyway, pistän kaikki linkkejä tonne alas, tsekkailkaa niitä. Ja on niin paljon täällä GoProlla kuvannut, että mä en tiedä mitä mä täällä oikein huiskin. Et katsotaan. Mutta ei mitään, tää oli tässä. Mä oon nyt tässä Tyre Streetillä, eli kadulla. Se on tollanen. Mä menen nappaa näin kohti yksi frendi tosiaan. Menen nappaa varmaan sen jälkeen kahvi. Ettei mitään. Laters.